Ei oo itse asiassa. Noin Narvi. Omaa tuomaa, käytiin siellä Virossilla. Onko hullu mennä? Mennään jo kaupassa, minkä mä join. Ei, kun itse asiassa on tossa se pulla. Joo, se on ollut kertakäyttö. No se on niis. Ei oo muuten pelattu Dilinkaan hetken. Niin on, niin. Juhannusvlogi. Juhannusvlogi. Hullu. Aivan crazy party. Crazy bailaus, crazy Toi on party. vitun sikki. Jari, sinun pitää nyt tappaa. Jari. Tapetaanko täällä Jari? Tää on legit se samanlainen lauta, mitä ne just musta. No vittu kato mitä tää näyttää. Jari. Toi on kyllä legit. Jari, sut pitää nyt tappaa. Nyt laitetaan Mitä tappaa? Miten vittu mä kuvaan? Jari. Nyt mä kuvaan selfieä. Jari. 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 Sami. Nyt on hiljaa. Sami. Sami. Jari. Sami. Harri. Harri. Meneekö merille? Herpäs pelaa backflippi. Hei backflip for the record. Jami. Mä oon noin 4 kertaa yrittänyt. No Samu, mitkä fiilikset? No, 5 kaljaa juuta. Tää on kaljaa kyllä. Mitä tää on? Seltseri. Hyvä Samu. Tarapekin kupetrikka. Kokonaan. Onko kokonaan? Saamut, mä tulin puhumaan naperaan. En mä tiedä. Kunto on kyllä ihan paskaa. Ihan Euroopan huonoin kunto. Mitäs vittua? Onko Euroopan huonoin kunto? Kiitos katsojille. Sami. Nyt tätä pelottaa. Pelottaa jo nyt. Skared. Eversti. Eversti. Se on hörppy for the stream. En ota. Ei oo stream. Ja Forte Record on Skared. For the record. Naks. Juho on kyllä bulli. Ventulallaan. Minne sä Antti meni? Se on tuolla. Se on ihan hauskaa, for the stream. In Finland we say, se joka perheensä nostaa se paikkansa menettää. Mä olis ollut muuten sama. Tää on pehmeä vaan. Kello on 1, 2, 3. Okei, backeri first. First try. Vaimari Juho backflip. Vaimari Juho Fartias backflip. Hoppa! Pause. Mikä köyhä? Ei, kun sun pitää heittää jalat. Emote. Ei lähe. Meidän mieluummin voltti. Ei lähe Juha, ei lähe. Voltissa ei hyyry. I guess. Ei lähe. Välttämättä. Voltissa lähtee... No voltissa. Mä menen silleen Mut backers mennä silleen... Niin jos sä oot siinä niinku puoliksi silleen tak. Artistinen näkökulma. Sitten ei käy köyhä. Siinähän voi väkkäriä kanssa periaatteessa. Sykkeet nousee vielä siis spekistä. Jos toinen ei saada siinä tosta. Tai sit niin toinen tulee silleen... Okei, mä mennään voltin selältä. Vanha kunnon voltti. Hei Joel, sä voisit tehdä sen Joel osaa back... takaperin kupenkeikan. Mä osaan kun vittu. Niin takaperin kuperkeikka. Hei, sä osasit Ei sanoa vielä, sen. mutta mitä vittua toi nyt parkkoo? John Wick. Pari code. John Wick. On se puhuu. Ottaa maasta vähän pomppua. Maasta vähän pomppua. Nice. Miksi sä teet lisää? Miksi sä jatkat? Mä opettelen sen nyt. Mut miksi sä hyppää eteen sitä hyppyä? On se puhuu. Koska mä hyppään? Jump boost. Sä teit tälleen. Mitä? Ottaa maasta vähän pomppua. No mennä me tekee. Mikä? Toi. Voltti vai? Ei, mutta sama mikä Juho tekee. En mä pysty tollaseen. Joel. Joel pystyy. Ei mä kerta kaikkea enempää. Trampa boostilla Naapurin vaan. kupenkeikka äkkiä. En mä nyt. Mitähän sama näyttää? Hauskoja kissavideoita. No aika epic joo. Tää on legit Samu. Ei vittu Juho. Respekti, yritetään. Monta. Hoppa! Aika hyvin. Tuli ihan hauska.
No se saa ihan hyvän liksan kyllä pikkuhiivoista. Että... Niin, saat satanen. 15 EX YKK. Voi saakana, miksei toi toi? No niin. Ainakin hunti. 10. Ei kyllä, en oo huntia saa. Ja tiedätkö, ei täällä kumminkaan vittu possuilla, niin aika helppoa. Saat aseessa siis. Siis on oikeesti ihmisiä, jotka trashaa vitun pahaa. No vittu mä aikaan rupesin miettimään sitä 10 maksaa, kun mun tapoihin kuuluu, että mä siivoon oon. Hei, tiedätkö mitä? Mä oon editoinut tän video. Editoitko mun video? Mä oon editoinut. Mä oon hyvä editoimaan. Mäkin voin editoida mun video. Vaikka. Osaaks? Juhannus jätkien 2014. Crazy Baili. Ei se bailaa. Jees. Jussi, yksi asia täyteen. Älä mitään humalassa. Oli vähän juttua. No kyllä mä on. No, kameraa varten vähän Tinderin pyöritystä vittu. Sieltä, ei kiitos. Sieltä. Sieltä. Kaikki laavit voi. Joo, kaikki. Joo, no vedetään sitten. Kaikki mitä mahtuu herra Jussille. Näistä voi pelata. Moi Tuukka. Mä oon kameramies. Moi kamera. Jeps. Paljon mätsää. Alkko maistaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Kameramies. 11, 12, 13, 14, 15. Ja sen jälkeen. Pitää olla näin. Vittu jos tulee hyvä pornokuva. Voi olla panna. Harrastaa seksiä, jos pelhaa mennä pornokuvaan. Mitä? Seksiä? Seksiä, jos pelhaa kuvaa. Käsiesi kosketusta. Mene tupakoille. Just tupakoille. Annapa mulle. Saas tätä. Tää aurinko paistaa. Onko mulla lupa, että oot mulla? Kyllä. Sulla on lupa. Tuppulikoimaan. En oo ettinyt. Aja hieroa vaan niska. Tässä nykynuoriso näkyy. Ei osaa elää hetkessä. Aina vaan no cell phone in sight. Just people living in the moment. Ei mua kiinnosta. Hän pesä mun Tinder. Saat erotusta. Don't fucking use phone. Don't use the phone, we are... Give my motherfucking house back! Give my motherfucking house back! Give my motherfucking... I will break my monitor, I swear! Juha ja Markles, Snarkboy. I'm coming after you. Kyllä ne joka päivän Tinderin pitää aina pyörittää. Nyt on hiljaa. Tää ja fiilaa. No ei vele, hiljaa, nyt launi. Vittu, jos mä joskus nähdään klipin kun mä oon 40, mä voin miettiä mitä vittua me ollaan selitetty. Hiljaa! Monta kertaa eilen sanottiin laa. Ei kyllä kerta kaikkiaan tiedä. Joel sanoi vielä tänään Taksmarketissa sanoi enemmän mitä eilen yhteensä. No joo. Jokainen oli laani. Nyt mulla hyllyllään se ottaa yksi kaljalainen. Äit voi väittää, että toisella Joo, pitää ostaa hyllyläisestä, ottaa yksi kaljalainen, joo. Ei pidä Tää tässä on nyt vähän... Ei pidä paikkaansa laa. Itse vlogimestari ja that's me. Vai mitä Samu? Mä menin just rajalla niin sopivasti yli, mutta ei kuitenkaan liikaa. Kokeilin Face up. rajojani. Marttilainen, nyt se luurilainen pois. Nyt Martti ei katsoa mitään saadaan ting-tonkkia. Nyt eletään hetkessä. Nyt eletään Nyt eletään hetkessä. Läppäri esiin. Mikä tonne sisäterrassille? Mennään tuonne terrassiin. Annukaa vittuun täältä vaikka. Nyt on nyt hiljaa. Ei vissiin katsota mökillä formula. Vittu se muuten katsotaan. Joo. Noniin Samu, onko hyvää tupakkaa? Soitin sulle yöllä, Nyt on kyllä paskaa musiikkia. kun luulin, et oot ulkona. Vittu kun lentää kaaressa. Hei nyt uusi.
Oi! Samuel, nyt on oikeesti Oi aika. Samuel, nyt on ristus! Venä. Jaha! Mitä vittua? Minne se meni? Narbilaane. Narbolaane! Vesipeto. Muuma mammutti! Vis.tv kautta Husaani. En tiedä kuka nää otti. No niin Narvi, onko nyt Poreamme time? Mennään. Eikö sä Samu ottanut nää? Now is the Poreamme time! Siinä on ihan vitun sairas auto. Ruma auto. Hei, helvetti! Kun vittu on rakentanut noin rumaa auto. No niin vitun saadaan luurenko hiljaa. Säkin oot ihan vitun luura. Vähemmän kuin sä. Skeleton. Mitä sun isä sitten? Make shivers down my spine. Siellä on diippi keskustelu menossa. Siinä on Samu taas. Samu, mua kaivataan tuolla. No! Ai ristus! Kuva Libraa! Kuva libre! Siinä on kyllä ehkä Euroopan... Läppä juoksemaan! En mä Läppä lähde. juoksemaan! Täällä on aika monta muuta ihmistä, jotka juoksee. Mä en oo yksi niistä. No sä et tarkalla. Kuva Libra Amme. Tuskapaappa. Siinä on jätkät rivis. Miehistä. Tuen miehistä. No ei, Plus Niklas. Coach on paikalla. Tuen bossi. Ei. Samu siellä mua kaipaa. Tuleeko Niklas Samun kanssa? Tuleeko sä Samun kanssa saunomaan? Tuulit on niin kuivana nyt. No vittu, siis mäkin on ihan vitun kuivana. Nyt ollaan vittu, nyt on, hei. Nyt mä annan Euroopan isoin riidi, juhannus. Siis No niin, ei muut. Vasta kuivuu. Me mennään saunomaan, me mennään vittu ammeeseen ja sitten me mennään vittu Narvin sisälle. Järveen. Siellä se Narvi menee. Narvi menee menemään ja siinä Juki vits. Ensi-Santeri on kyllä vittu iso. No kylpä vähän. Sä kuvaat. Vittu mä voin kirjoittaa niin kärissä, että ne ei voi aina vaan kaataa. Näyttää joku kuvaa. Kokonaan. Jarno, käydäänkö joku tilannepäivitys kaikille? Kyllä 3 pakettia. Se on sun tehtävä. Espanjan sarja. Ja nyt se puhuu. Ei oo siellä. Ahaa, no mi... ¿Qué tal, mi hermano? Mikä meno? Mennään. Antti, tilannekatsaus. Hyvä känni on päällä. Ei sen enempää. Tästä hyvin eteenpäin. Mitkä on odotukset illasta? Ei tässä nyt paljon odotuksia ole, että lähinnä varmaan Sami tuonne hyytyy järveen, että tilastoihin varmaan päätyy, mutta Mä sanoisin, että ei sen enempää. Kiitos. No niin pojat, kertokaa nyt teidänkin odotukset illasta, pelot illasta, tilannekatsaus. No ei tässä mitään, niin ehkä paljon joutaa sitä. Ja tällä tavalla vitu. Siis sauna! Ei yhtään savua. Ei savua! Syi vittu. Älä vittu koske kameraa sitten. Joo! Näytä lantioliikettä. Mahtava. No niin teiltäkin tilannekatsaus, odotukset illasta. Hyvä. 5/5. Yksi kerralla Jussi eka. Tilanne on hyvä. Odotukset illasta. Oikein paljon. Hyvä. Niklas. 5/5 varmaan. Hyvä. Yeah. Rahasanoisia miehiä. No, oi perkele!
Kamera mies, jumalauta! Tehkää toi hauskaa! Makasin tossa, ei vittu, launi! Ei, on jotenkin kaikki elossa, joka täällä on ollut. Hyvä! Meillä on kuvaavaa kuluja! Pilauta vähän! Meidän laivassa! Meidän laivassa! Ja se uppoo! Ja se uppoo! En mä jaksa lyhyesti! Ai ei! Täällä on perkele! Perkele! Meidän laivassa! Meidän laivassa! Munasella potto! Se on aika sana. Meille jäädä. Olla niinku tääkö. Nyt. Joo. 9.12. 9.12. Matti saa puhelinta. No niin rettiä. Samoa vituttaa, kun siitä meni leipä. Vitun kanaseessari. Spelhaa vituttaa kanaseessari. Ei mua vituta ollenkaan. Ihoilla on läskinä niinku aina. Jussi. Ja Volttihan se heilaa. Nää kaksi vitun läskiä tappelee vissiin. On kyllä taas yks väittää. Eikä, tää mäkin kuva. Jussilainen tulee nyt valmistautuu. Jussilainen, pistä se nippuun täs vittariin. Joo, kaatuu. Se kaatuu itsekseen. Ei oo. Vittua. Ja koventa. UFC 217. UFC vittu Lappajärvi. Älkää nyt vittu sinne menkö. Vois vaikka puskasta. Niin. Kuuluttaa kuljettaja. Vika on Motivointia sulle kasvaa isommaksi kuin päivittää. jotain ihmeen lunta. Kuuntele sanoa. Tippoi taivaalta. No jotain Kello 2.16. Nyt Launi, toden totta hiljaa. Puhelimella. Joo, Sami otti näyttökuvan. Kurkusta saada. Joo. Me oot urheilemaan.
Launi. Launi. Kuva, mä otan uuden kärrypyörän. Launi. Läskimake. Hei, Läskimake voitti. Läskimake voitti, Antti. Toi jätkä on vihane. Tuolla noin. Sami. Otapa videolle, mä vedän taas kärrynpyörän E2 AM. Vedäpä 2 AM Kukaan ei oo kärry. ikinä vetänyt 2 AM kärrynpyörän. No niin, näytä meille 2 AM kärrynpyörä. Laulaa. Nice. Jarno! Polttakaa röökiä, polttakaa röökiä, polttakaa röökiä. Irtoilu vielä. Heittäkää ne vittu makeille. Sano sitten stoppi, kun enää hittoa. Sekö näet smoking? Ota nyt makestakin rööki, niin vittu lähtee nää vittuun tässä. No vittu kun ei saa happia enää. Tarvii filtteri. Kaskin pois. Jarpin pyörä. Jarpin pyörä. Jope! Tuo sun biisi. Jarpin pyörä. Kyllä nyt kuuluu osas happia. Kyllä nyt Jarppi pyörii. Et oo nähnyt Jarpin pyörää ennen. Ristus notta. Se on kärrynpyörän Jarppi-versio. Jarpin pyörä. Suonainen live. Hoppu. Ja koko elämä räjähtää. Suonainen ja voisteen muuta. Toivon jäljelle jää. Ei on oppia. Voi Marno. Eikä meille poistoa. Navia. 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 Ei saa. Se on Navinatio. Ei saa. Navination. Kappaska. Marnolaane. Otti vähän vauhtilaane. Kyllä syödään. Onko se vähän vauhtilaane se Martilaane? Eikä nyt kuinka. No niin. Kello on. Lepotaukohan se on. Vartin yli. No vittu, vartin yli 3. Piti siitä vittu änkää. Marno. Kuolla saata. Oliko ramppi lähtö? Jei. Oli muuten ramppi lähtö. Mulla on lähtö. Entryhän se sieltä yritti ottaa. Täysin toi entry. Ja hyyty vittu. Hyyty vittu. Joo, Jare. Ei syyttynyt mitä Joo, perkele. se meni. Joo, Jope. Siellä on Jäi kyllä 1 HP tosta. Siellä on Läskimake, Rami Amiksesta ja Antti Tappelee ja Jarno on frameissa. Jarno, ketä ootte frame? No, Jarno on liian leveä. Ei vittu, se on koko frame, on pelkkää Jarno. No nyt, oota nyt kun näkee täältä sivusta. Siellä on Läskimake, Rami Amiksesta ja Antti. I am seeking Onks your Rami eyes. Amiksesta teki donk? I can see it in your eyes. Cut. Sami, kuvat tää. Meneekö make? 450 gold for that baby. Nyrrehtiä. Taaspa nostaa vittu matsia. Mene vittu maahan siitä. Pysy siellä vitun reunassa tällä kyrpä. Kato mutka se on kuva. Kattokaa kun make menee verkon läpi. Läskimake menee verkon läpi. Läskimake. Ei viddu make. Läskimake menee verkkoon. No niin, painikaa nyt saatana. Matsia. Nyt niinku oikeesti painikaa, tässä kamera on turhaa. Kato tuolla kamera. Hei, onko semmonen kun täällä on niin neekeriä? Haista. Nyt saisi kyllä sosits. Ai vittu. Kyllä muuten. Hei, täällä on jätkille hetken päästä ruokaa. No jätkille vurstia, jätkille vurtsia. Skarabeeta. Sun takia. Sä laulat ihan vitun väärin. Vittu, toi lentäkö leppa keihäs. Saks.